on varmaan se tittikin. Muista, jos se lähtee potkimaan, niin anna mennä vaan. Ja vaan vapaa pystyssä. Muista, jos se lähtee menemään, niin oot valmiina, ettei se... Joo, elä! Anna mennä vaan. Joo. Sit vaan kelaat. Muista. Kuuntele mitä se tekee. Jos se tuntuu, että se lähtee niinku hakkaan ja karkuun, niin anna mennä vaan. Ei oo mitään hätää. Vapaa vaan pidetään. Joo, käsi pois siitä. Vapaa pystyy, joo. Vapaa vaan pystyy. Hyvä. Nyt kelaat. Älä tee mitään. Siellä on lohi. Siskokulta. Eikä lähde. Rauhassa vaan, ei oo mitään hätää. Anna sen temuta. Noniin, sit kela, anna löysää, kela. Koko ajan niinku hollilla, että... Joo, ihan hyvin meni. Mitä sit se tulee pintaan? No sit me ruvetaan ottaa sitä rantaa. Ja sitten kun tuut rannempaan, niin siellä lähdet pakittaa tonne taaksepäin, niin lähdet tohon veteen. Ei mitään hätää. En näe kalaa. Ja vapaat tiukalla ja äläkä yhtä anna löysää. Siinä se on. Joo, anna melskata vielä. Pakita vaan. Ihan rauha. Älä tee mitään. Pakita vaan. Sisko kulta, siellä sait kalan! Elä kela. Kato nyt, se on tajuton ja... Tää on komea kala. Kuva. Kamera. Esa! On kamera täällä. Sisko sai kalaa.